Noi. Tänään meidän teema on nukkuminen. Ja uni. Nukkuminen ja uni. Ja siellä on muutama sana, jotka usein menevät vähän sekaisin. Ihan pieni hetki, mä laitan tuolta vielä linkin. Tuolla WhatsAppissa joku kyseli linkkiä. No niin. Uni. Ja nyt kyselen teiltä myöhään, aikaisin, myöhemmin, aikaisemmin, ajoissa, myöhässä. Mikä on erilainen? Miten nämä sanat voit tietää, mitä ne tarkoittavat? Ja nyt näytän täältä tämän kuvan. Näethän nyt unikuvan. Täällä on aikaisin ja myöhään, aikaisemmin vai myöhemmin, ajoissa vai myöhässä. Ensin kysyn teiltä, että Sale, tavallisesti menetkö aikaisin vai myöhään nukkumaan? Tavallisesti minä menen nukkumaan aikaisin. Okei. Mitä se tarkoittaa? Mitä kello on, kun menet aikaisin nukkumaan? No, aikaisin kello, kun menen kello 11. Joo. Puolella. Okay. Ennen puolta yötä ainakin menet nukkumaan. Kyllä. Joo. Okei. Okay. Entä Hamza, menetkö sinä tavallisesti aikaisin vai myöhään nukkumaan? Joo, se riippuu, koska mulla ei ole joku aikaa, koska joskus olen töissä yöllä ja joskus olen tuossa päivällä. Sitten mulla ei ole aikaa. Mä ratkaan idea. Okei. Sä voit sanoa, että en nuku säännöllisesti. En nuku säännöllisesti. Tai en mene aina samaan aikaan nukkumaan. Samaan aikaan. Eli aika vaihtuu. Mihin aikaan menet nukkumaan. En mene aina samaan aikaan nukkumaan. Okei, kiitos Hamza. Entä Mari? Moi Mari. Menetkö Mari tavallisesti aikaisin vai myöhään nukkumaan? Se riippuu, mutta minä yritän mennä nukkumaan aikaisin. Yrität mennä aikaisin. Joo, hyvä. Yritän mennä ajoissa nukkumaan. Mm. Joo, voit sanoa molemmat. Yritän mennä ajoissa nukkumaan. Tai yritän mennä aikaisin nukkumaan. Mm. Joo, molemmat on ok, kyllä. Okei. No entä sitten Jiseija? Kysyn sinulta, että kun sinulla on vapaa päivä, menetkö silloin myöhemmin nukkumaan? Esimerkiksi viikonloppuna. No joo, yleensä näen myöhään elokuvia televisiosta, että
kyllä viikonloppuna ainakin menen myöhään nukkumaan. Joo, viikonloppuna menen myöhään nukkumaan. Okei. Joo, eli voit sanoa molemmat. Menen myöhään nukkumaan viikonloppuna. No, Ciseija, jos menet myöhään, niin mitä kello on? No, jos olemme kotona ja katson televisiota tai teen jotakin, se voi olla puoli yötä, 12 tai semmoista. Mutta jos olemme jossakin muualla, esimerkiksi jos meillä on juhla tai meillä on tapaaminen esimerkiksi bangladesilaisille yhdessä jossakin toisen kotona. Mm-hmm. Silloin ehkä liian myöhään, ainakin 3 tulemme takaisin. Ja... Silloin liian myöhään. Joo, voit niin. Sanoa kello 12. Kello 12 joo. On puoli yö tai joo. Myös keskiyö. Joo, joo. Sitten, okay. Sitten kun kello on 1, 2 tai 3, niin nämä on pikkutunnit, myös 4 voisit sanoa. Pikkutunnit. Pikku on pieni. Joo. Pikku on pieni ja eks vaan 1, 2, 3, 4, pieni. Pikkutunnit. Voi olla, että menen pikkutunneilla. Nukkumaan. Aa, okei. Joo. Uusi sana tai uutta asiaa. Kyllä, joo. Ne on 1, 2 tai 3, kun menet tosi myöhään nukkumaan. Joo. Joo. Okei. Okei, kiitos Ciseija. Ja voit sanoa molemmat, että menen viikonloppuna myöhään nukkumaan. Jos sanot, että menen viikonloppuna myöhemmin nukkumaan. Se tarkoittaa, että myöhemmin kuin viikon. Normaali. Joo, myöhemmin kuin normaalisti. Menen viikonloppuna myöhään nukkumaan tai menen viikonloppuna myöhemmin nukkumaan kuin normaalisti. Menen myöhemmin nukkumaan kuin normaalisti. Okei, no sitten, kiitos Ciseija. Sitten kysyn kiitos. Vaikka Dimitriltä. Dimitri, moi. Moi. Dimitri, kun sulla on vapaa päivä, heräätkö aikaisin vai myöhään? Se riippuu siitä, mitä minulla oli ennen päivällä. Okei, okay, edellisenä päivänä, jos, joo. Jos viime päivä oli paljon työ, minä nukuvan esimerkiksi 10 asti. Mutta yritän herätä kello 7. Kello 7. Joo. Heräätkö aina 7? Valitettavasti viime aikana ei. Okei. Paljon töitä, joo. Joo. Valitettavasti viime aikoina olen herännyt myöhään. Okei, eli et nuku, tai riippuu tilanteesta. Okei, sanotaan riippuu tilanteesta. Mihin aikaan? Kerran. Mutta yritän nukua noin uudessa 8 tuntia. 9-8 tuntia. Se on hyvä. Se on hyvä. Se on tosi hyvä. Okei. Entä Kateriina? Moi Kateriina. Kiitos Dimitri. Moi. Kateriina, kun sinulla on vapaa päivä, heräätkö aikaisemmin vai myöhemmin kuin normaalisti? Myöhemmin. No. Myöhemmin, joo. Joo. Tykkäätkö nukkua pitkään?
Joo, minä tykkään nukkua pitkään. Joo, tykkäät nukkua pitkään. Mihin aikaan sinä heräät, kun sulla on vapaa päivä? Minä herään kello 11. Kello 11, okei. No se on myöhään. Mutta hyvä, Kateriina, että sinä olet tänään aikaisemmin hereillä. Nyt kello on 10 ja sä olet jo aamukahvilla. Hyvä juttu. Heräsit aikaisemmin, vaikka on vapaa päivä. Hyvä, kiitos Kateriina. Okei, sitten kysyn vielä tämä aikaisin, esimerkiksi menen nukkumaan tai herään aikaisin. Tai myös vaikka hän tuli kotiin, hän tuli aikaisin kotiin tai hän tuli tosi myöhään kotiin. Tänään Suomessa on vapaa päivä ja voi olla, että joku teistä tuli myöhään kotiin. Jos on sana aikaisemmin tai myöhemmin, tarkoittaa kuin normaalisti. Aikaisemmin kuin normaalisti, myöhemmin kuin normaalisti. Okei, sitten vielä tämä viimeinen ja nyt kysyn Aleksanderilta. Moi Aleksander. Moi Reisa, moi kaikki. Moi Aleksander, mä tiedän, että sä menet nyt aamulla aina kurssille. Sä menet kouluun. Menetkö sä tavallisesti ajoissa vai myöhässä? No, minä yritän mennä ajoissa totta kai. Okei, yrität mennä ajoissa. No, mihin aikaan sinä menet, jos menet ajoissa? No, joka päivä minä puoli kuusi aamulla. Okei, heräät 5:30 aamulla. Ja mihin aikaan kurssi alkaa? Kurssi alkaa 8 tasan. Kello 8, okei. No niin, eli jos sinä menet 9:30, sinä olet myöhässä. Sinä olet myöhässä, eikö vaan? Joo, kyllä. Se on, minä olen myöhässä. Koska minulla on bussi. Bussi on myöhässä. Joo, kyllä. Kyllä, kyllä. Jos bussi on myöhässä, niin voi olla, että myös sinä myöhästyt. Joo, kyllä. Okei, kiitos Aleksander. Nyt tämä sana myöhässä. On vain esimerkiksi, jos on tapaaminen, sinä menet kurssille tai sinulla on palaveri ja sinä tulet myöhässä. Sinä tulet myöhässä. Anteeksi Lucille, en tarkoita, että sinä tulet myöhässä, mutta tulet myöhemmin myöhässä. Mutta jos menet nukkumaan, heräät. Tulet, voit sanoa, että menen nukkumaan aikaisin, menen nukkumaan myöhään. Tai ihan niin kuin, oliko se Mari, muistanko oikein, joka sanoi, että menen ajoissa nukkumaan. Tänään menen ajoissa nukkumaan. Mut mä en voi sanoa, että tänään menen myöhässä nukkumaan, koska minä en tiedä, mistä minä myöhästyn, jos menen nukkumaan myöhässä.
minä menen nukkumaan myöhään. Tai tänään on vapaa päivä. Tänään nukuin pitkään, koska eilen menin myöhään nukkumaan. Koska eilen menin myöhään nukkumaan. Ei myöhässä, vaan eilen menin myöhään nukkumaan. Tai eilen menin nukkumaan myöhemmin kuin tavallisesti. Jep. Toivottavasti teillä on paljon energiaa tänään, koska on helatorstai ja vapaa päivä Suomessa. Ja toivottavasti tulette myös muille tunneille tänään. Kiitos Alexander, Dimitri, Hamza, Jisei ja Katerina, Lusil, Mari ja Sale. Oikein mukavaa päivän jatkoa. Kiitos teille. Moi moi. Kiitos. Moi moi. Moi. Moi, moi.